Terve! Pitkästä aikaa. En ole varmaan valehtelematta 1,5 kuukauteen kameroita kaivannut enkä kuvannut yhtään mitään. Voi olla melkein 2 kuukauttakin ehkä aikaa siitä, kun viimeksi kameran kaivannut. Yhden videon siinä välissä julkaissut vanhoilla materiaaleilla. Ja tottahan se on, mitä enemmän siitä aikaa menee, että kameraa kaivaa esiin, niin sitä työlämmäksi se tulee, mutta paljon on tullut kysymyksiä ja vihjeitä, vinkkejä, että missä videoita, miksi ei ole tullut videoita. Enpä ole paljon kyllä instakuviakaan laitellut, ollut sen verran haipakkaa ja kiirettä. Yhden instakuvan tainnut tuossa laittaa, mikä liittyy tähän autoon, palataan siihen kohta. Ja kyllähän me heitettiin tuossa yksi Rovaniemen reissu pikaisesti, mutta silloin en kaivannut kyllä. Taisin neljä valokuvaa ottaa, mitään muuten siltä reissulta otannut, kun heitettiin meidän nuorin tyttö talveksi töihin sinne, niin se oli sellainen pikareissu. Lomaa vähän niin kuin kamerahommista ja videoista, mutta voisiko sanoa, että yleisön pyynnöstä mietin pitkään, että jaksanko tehdä, teenkö, mutta tehdään nyt videoja ja jatketaan tätä matkailuautoteemaa. Joo, monihan muistaa, että tuli video siitä, kun käytiin siellä syksyllä siellä Saksassa messuilla. Ja siellähän vähän katseltiin isompia pilikoita, kookkaampia. Ja muutamasta taisi sanoakin, että tässähän voisikin vaikka asua tai vaihdella. Ja sittenhän se eskaloitui siihen, että tässä kaikkien muiden kiireiden ohella tuossa on syksyllä ihmetelty ja tarjouksia pyydetty ja laiteltu. Ja sittenhän se neliveto vaihtui tuossa muutama viikko sitten pois. Ja siinähän järjen riemu voitto, että talveksi vaihtaa nelivedon pois ja tällainen 5,500 kilopainoinen etuvetone tilalle, missä on vielä taka-akseli, niin 2 paripyörät, niin näin. Mutta näinhän nämä välillä sitten tapahtuu nopeasti. Ja miksi oikeastaan, eihän näissä sana mitään järjen hävintä näissä vaihdoissa on, mutta oikeastaan ainut syy edellisessä autossa oli aivan mahtava ja hyvä, mutta seinät alkoi kääntyä päälle, se tila kuitenkin ei ole meitä luotu ihan niin pieniin tiloihin. Ehkä, ja sitten jos joku välillä mukanakin, niin eipä siinä ahtaaksi kävi. Se oli ehkä se ainut syy, miksi vaihdoimme sen tähän. Joo, missä sitä nyt sitten tässä istutaan? No tallissa tietenkin. Tallissa. Tässä vähän värkkäilyt tätä omia kamoja paikoilleen. Tällainen Hymerissä ja Mersussa pysyttiin edelleen. Ja tämähän on siis Hymer PML I890. Tarkoittaa siis 9 metriä pitkä, 235 leveä ja maksimipainot on se 5,5 tonnia. Taitaa tällä hetkellä painaa tyhjänä 4600. Voidaan tuossa pikkuesittelytuuri tästä katsoa. Joo, mutta tämä on sama ikäinen kuin se edellinen, eli käytetty vuoden vanha. 14 000 ajettu, eli mukavasti sisäajettu. Ja tässä on joku tuossa laittokin Insta, että alkaako nyt tulee kaiken näköistä asennusvideoa ja muuta. Niin ei tässä on meinaan kaikki, mitä voi oikeastaan tehtaalta tilata ja vähän sen päällekin. No ei nyt ihan kaikki. Mä en tiedä, voiko tehtaalta tilata sen Cinderella polttokäymälä, että sellainen, jos tässä olisi, niin sitten olisi varmaan kaikki maailman varusteet, mutta muuten tässä on kyllä kaikki varusteet laitettu, niin ei kyllä tarvitse oikeastaan mitään näprätä
tämän auton tiimoilta. On täysilmajousitus, on sähköiset nostotunkit, on ilmastoinnit, asuinosas, on webastot, on, mitäs kamerasta viestiä tulee. Joo, on 360-kameraa, on kaiken näköistä nahkasisusta, kaiken näköistä, mitä nyt tässä voi vaan kuvitella, että tehtaalta voi tilata. Ihan pikkasen miltä täällä näyttää. Pyöräytetään tätä kameraa. Tuttu Mersu-ohjaamo. Tuttu Mersun ohjaamo. Ei sinänsä mitään ihmeellistä, paitsi että toihan on tuolla kilometrin päässä toi nokka. Siinä on 360 kamerapaneeli. Tuosta löytyy joka akselille täysilmajousituksen säädöt. Muuten perusmersua. Eteneekö? Kyllä etenee niin kuin juna, kun tuossa on vähän ajanut. Tietenkin toi kaksiakselinenkin tekee sen, että ei takana ota jokaiseen kuoppaa. Tuossa oli siellä liikkeessä oli tällaista somistusta, kukkaa ja mitä tuossa oli, niin sekin on pysynyt tuossa pystyssä, eikä ole mikään magneetti tai mikään muukaan, niin ei ole töyssyissä eikä muussa lähtenyt. Kyllä toi täysilmajousitus on joka kulmassa, niin aika pueno pystyy säätämään eri korkeuksia, eri kovuutta ja eri tällaista, mutta voidaan joskus palata siihenkin. No sitten tässä on tätä olohuonetta. Tämä on tuttua Hymerin tätä PM:llä. Yläsänky, ulko-ovi tietenkin, keittiö, jääkaappipakasti uuni, tuolla on telkkari alla, 32-tuumainen telkku, pari kaasuliettä, induktioliäsi, tollanen, pistetään vähän parit kaapit, pannaan tänne vähän valoa, mä en muista mistä nämä kaikki valot tulee. Sitten täällä on toiletti, keraaminen pytty. Oven saa kiinni. Tähän tulee tällainen suihkualue. Tässä on itse kuvaaja, tukka pystyssä. Joo. Ja suihkutila tosiaan. Vessa, lavuaarit. Kaappitila on niin perkuleesti. Ja sitten on tää makkari. Vielä opettelemista näistä valoista, että kuinka näissä on nämä säädöt. Niin siellähän meidän Luna kuorsaa menemään. Se pääsee nyt sängylle itse. Ja tällainen kaappi. Joo. Eli mennään tuosta valoja pois. Ei nyt mitään, vähän sama kuin joskus oli se Hymeri, kaipuu siihen jäi, mutta sehän oli 7-metrinen, oliko se 7,40 vai 7,20 ja tämä on sitten 9 metriä. Katsotaan tuosta. Tämä oli mulla tuossa ulkonakin, kun kokeilin noita tunkkeja, kun en tajunnut millä ne lähtee toimimaan. Piti soittaa oikein edelliselle omistajallekin, terkkui vaani. Hätävilkut pitää olla päällä, että sähköiset tunkit nousee. Joo, tää menee justiin tänne, kun tää on 9 metriä. Purin tuolta ton. Täällä jos joku vanhoja videoita kattonut, niin tuolla oli se vessan koppi. Lautamaja, niin puin sen pois. Silti nyt mahtuu olemaan vielä vessanpytty ja lavuaari. Korkeutta tähän mahtuu. Kun tämä on 10 metrin talli, niin tämä menee hyvin. Joo. Ja tolleen. Mutta
ja iso takatalli tietenkin. Ja säilytystiloihan tuolla on tuolla alla niinkö aivan jäätävät määrät, että siellä kyllä tavaraa taas pystyy kulkemaan. Oli oikein järkytys itse asiassa, kuinka paljon meillä oli sitä tavaraa siinä pienemmässäkin autossa. Nyt kun niitä laittoi tänne näin, niin oli kyllä sellainen järkytys. Joo, mutta ei kai tässä muuta. Ensimmäistä reissua ei ole vielä tehtykään. Katsotaan tuossa itsenäisyyspäivänä varmaan mennään tekemään ja sitten käydään tuon meidän tytön luona sitten joulun jälkeen Rovaniemellä. Sitten talvilomalla lähdetään varmaan Lofoteille. Liput on tilattu jo. Laivalippu tuosta Ruotsin puolelle. Katsotaan nyt mihin mennään, mutta Black Friday-tarjouksena sai niin halvalla, niin oli pakko ottaa. Niin ehkä mä nyt tässä näitä videoita taas sitten, nyt kun sai aikaiseksi tämän kameran kaivettua, niin ehkä näitä sitten tulee sitten reissulta ja tästä näin, mitä tässä touhuu nyt sitten. Tässähän voi olla vaikka nyt kun on tilaa sen verran enempi, niin vähän pitempiäkin aikoja autossa sitten ei tule kaadu seinät päälle ja näyttää tuo lunakin viihtyvän täällä näin. Mutta katsotaan millaisia toilauksia tässä nyt sitten. Jäädäänkö heti talvella ensimmäiseen puskaan jumiin. Pitääkö ostaa vinssi tonne talliin, millä saa vinssattua itse. Tiedä sitten, tarkoitushan on puskailua jatkaa kyllä. Eli mielenkiintoisia tilanteita tulee. Tässä akkukapasiteettia saman verran kuin siinä vanhassakin. Eli tämähän on kyllä todella omavarainen, että sen 10 päivää kestää aivan kevyesti olla puskissa. Ja vettähän tähän menee tuplasti enemmän, mitä siihen vanhaan malliin, niin siinä mielessäkin tämä on sitten enempi omavarainen. Joo, mutta kurkataan vaikka vielä tuonne katolle, kun joku kuitenkin, että mitä siellä katolla on, niin saa sitten. Joo. Koskakohan tottuu tähän oveen, ettei tarvitse paiskoa niin kuin siinä vanhassa mallissa, kun tässä tuo sähköinen kiinniveto, niin se menee hissukseen kiinni. Joo, mutta siis tosiaan jäi tänne taaksekin tämän verran tilaa. Huomatkaa, miten vessanpytty on asennettu. Ja sitten täällä on aurinkopaneelia, TV-antennia, on sitten ilmastointilaitetta, nettiantennia tietenkin ja jos jonkinnäköistä. Joo, mutta katsotaan. Tosiaan varmaan jatkoa seuraa. Pistä kysymyksiä, jos haluat jotain tietää. Mullakaan vielä kaikkea tietoa tuosta ei ole käytetty, mutta näyttää toimivan. Ei kai muuta kuin se on moro seuraavaan videoon. Palataan.